matematiikka ja ohjelmoinnin jalotaito. Ohjelmointi ei ole matematiikkaa, mutta matematiikan osaamisesta voi olla hyötyä ohjelmoinnissa. Tutustutaanpa tähän yksinkertaiseen UFO-peliin ja selvitetään, onko sen tekemisessä hyödynnetty matematiikkaa. UFO-pelin idea on yksinkertainen. UFOn pitää kerätä palloja. UFO putoaa koko ajan alaspäin ja sitä voi liikutella nuolinäppäimillä ylös sekä sivusuunnassa. Selvitetäänpä, miten UFO saadaan liikkumaan. UFO liikkuu koordinaatistossa, jonka oriko on ruudun vasemmassa ylänurkassa. UFO piirretään ruudulle antamalla piirtofunktiolle UFOn sijainnin x- ja y-koordinaatti. UFO saadaan siis putoamaan kasvattamalla y-koordinaattia. Sivulle vasemmalle liikuttaessa x-koordinaattia pienennetään ja oikealle liikuttaessa suurennetaan. Kuulostaako tutulta? Mistä tiedetään, milloin UFO kohtaa pallon? UFOa voidaan mallintaa ympyrällä, kuten palloakin. Kun tiedämme UFOn keskipisteen koordinaatit ja pallon keskipisteen koordinaatit, voimme laskea Pythagoran lauseella näiden keskipisteiden etäisyyden toisistaan. Kun etäisyys on tiedossa, tarvitsee vain verrata sitä ympyröiden säteiden summaan. Kun etäisyys on pienempi tai yhtä suuri kuin säteiden summa, UFO on saanut kosketuksen palloon. Pythagoran lause, ympyrän säde, geometriaa voi siis tosiaankin soveltaa ohjelmoinnissa. Entäpä funktiot, muuttujat, vakiot, parametrit, algoritmit ja loogiset operaattorit? Toki kaikkia näitäkin on käytetty tässä koodissa. Ohjelmointi on monella tapaa lähempänä taidetta kuin puhdasta matematiikkaa, mutta matematiikasta voi tosiaankin olla hyötyä ohjelmoinnissa. Jo tällaisen pienen koodinpätkän kirjoittaminen vaati loogista ajattelua, ongelmanratkaisukykyä sekä rutkasti kärsivällisyyttä. Niistä on koodaus tehty.